Tervetuloa mukaan sarjaan Miksi nuoret jättävät seurakunnat. Nyt on tullut aika palauttaa Raamatun arvovalta ja palauttaa se nimenomaan kokeellisen tieteen tai tieteellisen menetelmän avulla, koska tieteellinen menetelmä on tullut nyt avuksi osoittamaan, että Raamatun historiallinen kuvaus maailman kaikkeuden historiasta on ihan totta. Ja tieteellisen menetelmän avulla, kokeellisen tieteen avulla me voidaan viiltävän tarkasti osoittaa, että nämä tarinat tämmöisestä teistisestä evoluutiosta, eli Jumalan ohjaamasta evoluutiosta, eli Jumala olisi pamauttanut alkuräjähdyksen, alkuliemen ja siitä pikkuhiljaa kyhännyt ihmisen käyttää siihen 4 miljardia vuotta, niin ne on pelkkää ateistista hölynpölyä. Tämä on siinä mielessä hauska tämä aika, että me voimme palauttaa Raamatun arvovallan tieteellisen menetelmän avulla ja me voimme tuhota darwinistisen evoluution tieteellisen menetelmän avulla. Ja se ei ole ollenkaan vaikeaa, se on hyvin yksinkertaista ja tässä sarjassa on 50 jaksoa ja joka jaksossa mä otan esiin 4 teräksenlujaa esimerkkiä siitä, että miten tämä tehdään. Eli Darwinin evoluutioteoriasta tai nykyään sanotaan hienosti uusi darwinismi. Sitten ei ole jäljellä enää yhtään mitään, vaan Darwinin peli on pelattu. Ja tämä sarjan tunnuskin on tämmöinen vesinokkaeläin, joka donkkaa korea ja Darwin katselee vieressä otsaripyssä. Vesinokkaeläinhän on eläin, joka oli kauhistus Darwinille, koska sillä on ankan nokka, sorsan räpylät, se munii munia niin kuin kana ja sitten se kuitenkin tuottaa maitoa ja se on nisäkäs. Silloin sähköaisti, jolla se saalistaa ja silloin myrkkykannukset, millä se tappaa saaliin, niin se on semmoinen sekamelska niin kuin erilaisia lajeja, että olisi kiva niin kuin saada kuulla, että miten evoluutio tuotti tämmöisen hauskan otuksen ja se donkkaa korea ja voittaa tässä ohjelmasarjassa, niin 200-0 tulee korismatsin lopullinen tulos, kun käydään läpi kaikki nämä tieteelliseen menetelmään perustuvat argumentit darwinismia vastaan. Ja tämä on itse asiassa aika hauskaa, koska tämä ei ole yhtään vaikeaa ja sä voit niin kuin tarttua Raamattuun ihan uusin silmin ja tajuta, että tämähän on mielenkiintoinen kirja, koska tämä kertoo, mitä historiassa on tapahtunut, mistä kaikki on kotoisin, missä me mennään, minkä takia täällä on pahuutta. Tämähän on langennut maailma valitettavasti, tämä ei ole kiva paikka ja mihin ollaan menossa ja mitä tämän jälkeen, että mitä kuoleman jälkeen tapahtuu, niin Raamattu kertoo senkin. Ja Raamattu kertoo, että kuka se luoja oli. Luoja oli Jeesus. Hänen kauttaan kaikki on luotu ja hänessä pysyy kaikki voimassa. Että tuossa kun aikanaan aikaisemmassa jaksossa otin esiin, että mistä elektroni sai varauksensa, että siinä ei tarvitse sähkölaskua maksaa, kun elektronilla on koko ajan se varaus, se ei sille häviä mihinkään. Niin. Ja minkä takia painovoima, niin ei se tarvitse mistään uutta voimaa, vaan se nyt on vaan siinä, että siellä on painovoimaa niin kuin ilmasta, lounasta ja sähkö on tuolla elektronissa. Niin Raamattu vastaa tähänkin kolossalaiskirjassa, hänessä pysyy kaikki voimassa, siis Jeesuksessa luojassa pysyy kaikki voimassa, että Jeesus pitää tätä voimassa ja jos hän ottaa kätensä pois, niin se on loppu. Eli Jumalassa, Jeesuksessa tämä pysyy kaikki voimassa. Ei ateisteille mitään vastausta ole siihen, että minkä takia elektronin ei tarvitse maksaa sähkölaskua. Siellä se sähkö pelittää koko aika ja minkä takia maapallo pysyy tuossa radalla, että mistä se voima tulee, että kyllä se vetovoima siihen väliin, niin ja Jumala pitää, Jeesus luo ja pitää sitä voimassa, niin tämä on näin. Kysy näitä kysymyksiä ja varmaan sä osaat keksiä vielä hankalampiakin kysymyksiä kuin mitä minä olen tässä ottanut esiin. Käykö elämään mikä tahansa molekyyli? Siellä olisi 500 aminohappoa, mistä sä voisit valita aminohappoja, siis semmoisia helmiä, millä proteiininauha rakennetaan, niin, mutta vaan 20 tai 22 käy siihen, että kaikki muut on myrkkyä. Siinä oli tämä kirjallisuus,
Mutta sitten siinä on vielä se, että nämä sivuketjut tarvii olla semmoisia, että niistä voi tehdä niin kuin semmoisen superkoneen, mikä pyörii 1 000 000 kerrosta minuutissa, että meidän aineenvaihdunta pelittää, niin se pitää olla ainoastaan noin 20 tai 22 aminohappoa käy yleensä proteiineja. Joku on valinnut ne ja sitten joku on koodannut ne sinne DNAhan. Se on koodikieltä ja sitten se täytyy dekoodata ja tuottaa siitä se proteiini. Tämä on niin kuin, luonnontiede on siis informaatiotiedettä. Ei tämä ole enää niin kuin sitä, niin kuin aikaisemmin sanoin, että lämpimästä lätäköstä hyppää sammakko, niin ei tämä ole semmoista tämä tiede, vaan se on koodikieltä, se on informaatiotiedettä ja sehän sopii hyvin nykyaikaiseen informaatioaikaan ja nuoret, joista monet osaa ohjelmoida, ne tajuu heti, että koodattu ja dekoodattu on rauta ja softa, niin, ne heti hoksaa, että luomakunta on täynnä tämmöistä, niin siihen palataan vielä. Eli joku on valinnut nämä molekyylit, että tuossa on kuva tästä, siinä on se, että tuossa keskellä on hiili ja siihen tulee sitten nämä eri aineet ja molekyylit, niin siihen käy vain tietyt käsin valitut aminohapot sieltä 500 mahdollisuuden joukosta ja joku on valinnut ne, mitkä käy ja heittänyt pois ne, mitkä ei käy. Kuka laskosti molekyylien helminavat eläväksi? No sitten kuka laskosti nämä molekyylien helminavat eläviksi, että kun sä saat sieltä tulee semmoinen nauha tällaista niin kuin aminohapponauhaa. Se on vähän niin kuin vetäisi tuosta teippirullasta, niin, mutta teippi kyllä pääsi loppumaan, mutta se vedät tuosta teippiä näin, niin saat sitten semmoisen, niin, koska siinä on näitä sivuketjuja, ne on sähköisiä, niin jos sulla on tuollainen 2 metrin pätkä teippiä ja joka kone syöttää tämmöisiä teipinpätkiä, niin joko nämä täytyy suojata ne ja laskostaa ne, jotta ne ei mene sekaisin. Että siellä täytyy olla siis sen lisäksi, että sä tuotat tämän nauhan, joka on niin kuin teippi sieltä, niin tätä proteiinia varten, niin sulla on se nauha siinä, niin tähän täytyy suojata, että sä pystyt laskostamaan se takerru niin kuin itteensä tai toisiin nauhoihin, niin siellä pitää olla tämmöiset muotit, että kuka ne muotit sinne laittoi, että tämä, niin kuin, tämä menee mielenkiintoiseksi tämä homma, kun Miten estettiin ketjun haarautuminen? siitähän täytyy niiden aminohappojen välistä, jotta sä saat sen helminauhan, niin sitten helmien välistä täytyy poistaa aina yksi vesimolekyyli, niin kuka otti ne vedet sieltä veke? Ei se vedessä tuu se helminauha, kun se vesi purkaa sen. Se purkaantuu. Ei missään niin kuin lätäköstä tai alkuliemessä synny yhtään mitään, koska se vesi siellä estää sen. Tämä on hyvin jännittävää. Sitten, miten ne kiinnitettiin toisiinsa, niin se vaatii energiaa. Että mistä se energia tuli sitten, miten se kiinnitetään siinä. Sitten meillä on kysymys siitä, että kun sä paat sitä ketjua sinne, niin se haarautuu helposti, että tuohon tulee toinen, mutta sitten tähän sivuketjuun tulisi toinen, niin tulisi tämmöinen haarautunut helminauha, niin ei sillä tekisi mitään, niin pitää olla joku kone, joka estää sen. No, siellä on tämmöinen soluissa tämmöinen kone kuin ribosoomi, joka tekee sen homman. Se liittää ne yhteen ja poistaa sen veden siitä ja sitten se estää sen haarautumisen. Tämä on äärettömän monimutkainen laite. Että sellainen väite, että alkuliemeen heitetään nyt näitä elämän molekyylejä ja vähän sekoitetaan ja sieltä hyppää sitten se sammakko ulos, niin tämä on roskaa. Ei mitään ei tapahdu, eli sulla on tämmöistä hyvin monimutkaista konetta, joka oikeassa järjestyksessä panee ne valitut 20 tai 22 aminohappoa, estää niiden takertumisen toisiinsa ja sitten siinä on muotti, joka sen laskostaa ja tekee sen tuotteen, niin ei tätä niin kuin mainita siellä koulukirjassa ollenkaan, että tarvitaan tällainen vehje siihen, joka tämän kaiken tekee. Että sä huomaat, että tällaisia niin kuin ihan mielettömiä tarinoita kerrotaan, sanotaan niin kuin usein kerran viikossa voi lukea jostakin lehdestä, tai mä kutsun niitä tieteen niin kuin
iltasanomiksi näitä tiedelehtiin, ja niissä on tosi iltasanomatasoisia juttuja, niin sä voit lukea, että jossakin taivaan kappaleella on vettä, että siellä on varmaan elämää, kun siellä on vettä, niin no se vesihän on tosi vaarallista elämälle, että se estää sen niin kuin elämän. Et sitä ei koskaan sanota, että vesi on sinänsä kyllä ihan hyvä juttu, mutta vesi myös estää näiden elämän proteiinien muodostumisen, kun se vesi hajottaa ne. Mutta tätä sä et sieltä löydä niin kuin mikroskoopillakaan sitä tosiasiaa, että vesi on myrkkyä ja elämällekin. Kun sanotaan, että Jupiterin siellä tai Saturnuksen siellä kuussa on jään alla vettä, niin siellä on varmaan kuisee elämää siellä veden alla, niin ei varmaan ole yhtikäs mitään, koska sieltä puuttuu tämä ribosomikone, joka sen tekee. Tässä me törmätään siihen, että sä saat jatkuvasti semmoista disinformaatioa, eli näennäistieteellistä juttua tulee tuolla päivälehdissä, jotka yrittää epätoivoisesti ylläpitää myyttiä tästä itsestään syntyvästä maailmasta ja itsestään syntyvästä elämästä, niin se on todella niin kuin väsyttävää. Mä vähän pelkään pahoin, että nämä toimittajat eivät ole käyneet biokemian peruskurssia. Ja mä vähän pelkään pahoin, niin olen siitä aika vakuuttunutkin, että monet näistä evoluutiodosenteista ja professoreista niin ei ole käynyt sitä kurssia tai sitten on nukkunut siellä kurssilla, kun he eivät halua, tai sitten he ei halua ymmärtää näitä tosiasioita, että jokainen, joka on biokemian tenttinyt, niin kuin minäkin olen yliopistossa tenttinyt vaativan lääketieteellisen biokemian kurssin, joka oli hyvin vaikea vielä 70-luvulla, niin pamautettiin päähän kaikki, mitä nyt tiedettiin, ja opetettiin tämä, että minkä takia nämä ketjuuntuu ja miksei ne ketjuunnu ja minkä takia ne hajoaa. Ja hyvin tarkasti nämä yksityiskohdat, niin mä kyllä ymmärrän taatusti, mistä mä puhun, kun mä olen tenttinyt sen biokemian, niin silloin pitäisi niin kuin jokaisen, joka suunsa avaa näissä elämänsyntykysymyksissä, niin pitäisi niin kuin muistaa sanoa tähän liittyvät ylikäymättömät ongelmat. Mä alleviivaan vielä sitä, että kun meillä on tämä hiili, joka on tässä keskusatomina ja siihen tulee sitten nämä 4 muuta molekyyliä tai atomia, jotta me saadaan aminohappo tai sitten tulee sokeri. Niin näitä syntyy aina näissä prosesseissa, mitä tuolla koeputkissa tapahtuu, niin sekä myrkkyä että sitä ehtaa ainetta. Et jos me haluttaisiin valmistaa niin kuin esimerkiksi oikeakätistä riboosisokeria tuolla jossakin prosessilaboratoriossa, niin sen kilohinta olisi muistaakseni, että se olisi 100 000 euroja, jos se on vain sitä oikeakätistä sokeria, riboosia, jota elämä käyttää, koska se on niin vaikeaa niin kuin iristää sieltä sitä elämän käyttämää ja poistaa sieltä se myrkky, niin tällainen prosessi on hyvin monimutkainen ja kallis ja ihminen kyllä pystyy sen tekemään, mutta ei semmoista luonnossa itsessään tapahdu, että sun kannattaa niin kuin perehtyä näihin asioihin ja valita sieltä esimerkiksi tämä esimerkki tästä kirjallisuudesta tai molekyylien kätisyydestä, niin pelkästään sillä niin sä ällistytät biologian opettajas ja saat niin kuin vuoden varmasti niin kuin seis tämän kemiallisen evoluution sadun, että ei se mene näin. Ja tämä on niin kuin turhauttavaa ja raivostuttavaa välillä, kun ei kerrota lapsille totuutta, ja totuus on kuitenkin aika simppeli ja helposti ymmärrettävä asia. Jos haluat pitää nuoret seurakunnassa ja palauttaa Raamatun arvovallan muillekin seurakuntalaisille, tue tätä ohjelmaa. Tukipuhelin 0600 020 30. Puhelun hinta on 13 euroa. Tilitiedot näkyvät ruudussa. Käyttämällä ruudussa näkyvää viitettä tukesi kohdistuu tälle ohjelmalle. Kiitoksia.